No niin, moro YouTube. Pelataan mun kaverin kanssa vähän se. Sappas moi Jonne. Ei! Voittaako meikäläinen tässä vaiheessa? Me ollaan areenalla. Pelataan areenalla vastakkain 1v1. Joo, ei oo areena. Niin, mutta 1v1. 1v1 kumminkin suuri rivaali pelata. Niin. Mun tekemässä kostukka. Niinpä. Oh, damn. Games. Yes. Vitsi. Rektaa taas. No niin, jatketaan vasta tätä peliä. No tätä peliä. Tää on eri matsi. Siis me pelataan nyt. Vitsi, sä oot pro tässä. En mä vitti. Menee rakettaan pelin kanssa. No huomaan. Hei, kuinka nopeasti? Miten sä saat noita? Helposti. Let's do this. Tarkoituksella splittasin. Huomasin. Oh fuck. Damn, found 35 minutes. Nope. Nope, today. Ei tänä päivänä. Mä yritän mennä pakoon. Fuck! Mä näen sut. No moi. No moi. Ei. Oot sä kuollut? En. It's No. time for... Jukka, ei tos vai. Ei vitsi! Sit sä vielä failaat. Fuck. Paras video ikinä tulee tästä. Niin just, tää vaan jyrää tää jäpä tässä. Meikä vaan jyrää sut. Dededenen. Katsopas se leaderboardi. Mursu. Katsopas mun skoreja. Ei juu. Mitä? Tää viti bukit, kato. Sitä Servu bukaa mulla ihan vitsiesti. What? Tää päästä mua peliin. Wait. Jaa. No niin, nyt se päästä mut peliin. Siihen meikällä on jotain. Ai moi. Hi guys! Hi guys. Tää on hauska peli. On. Please can't do it. You can do it. Joku you can. Mulla kanssa jotakin. Mulla on vaan koko aika. Et. Nyt jos pystyt koota liikkua. Tulepas tänne. Mitä ei liiku? Nyt. Mä puolustaudun. Tää on mun puolustusta. Okei. Oikea puolustusta. Joo. Ei. Mä oon sua isompi. En oo. Ei olin. Joo, svägä. Olit, Svägä. mutta enää. Ja. Nyt Servu. Mitä? Mut. Tää Servu veti mut. I don't die. You die. God. Kuolin sun. Hei. Okei. Pakoon. Come on, boy. Sekosin. Motivation. Sä oot ihan rekveitti tässä pelissä. Eikä vähän harjoitellut. Mut kertaa sä oot voittanut tän siis. En oo laskenut sen. Mut tästä tulee hyvää materiaalia sun Katrille. Ehkä tää pitää heti poistaa. Mä haluan nolata itteeni tässä pelissä. Nyt nolaat. Mä haluan voittaa sut yhden kerran. Okei. No, katsotaan jos sä voitat. Ei. Ainakaan tässä matsissa. En ainakaan tässä matsissa. Vittiinkö tässä pelissä, mutta ehkä jos... Hei, kato.
Murs. Tässä vet se ihan mun vierestä. Nyt on mä niinku pulos. Not today. Not today. Why? Not today. Nope. Kuka on ykkösenä listalla? I know. I am coming. I'm coming for you. Du. I'm not. En mä saa sua vielä. Damn. Tässä kapii sua. Kyllä mä jossain vaiheessa tiesaan, kato. Nyt tässä. No vertaa meidän skoreeroa. Vertappa vähän. No, okei. Nyt. Verrataan. Okei. Tämä on Verta, kumpi voittaa? Leo. Minä mulla on tonni. No, mulla on 5. Okei, moro. Nope. Fuck. No niin, tuppas tänne. Pikku. Mä oon vieläkin sua isompi. Et kauan. Kun meitä tulee. Not today. Tule vaan, pikkupoika. Ai kiljo. Nope. Ai sä veit ne mun portaalit taas. Mä vaan näen, kun sä oot hirveän kokoinen siinä. Kiitti on kiinni. Oi veitänä. Not today. Nyt mä yritän kerran nyt portaalit. No portaaleita. Mä yritän kerätä plasmoja. Näkee sitten, kun sä kerät ne kaikki portaalit. Niin. Kato nyt. Eikäläinen on kerännyt portaaleita. Fuck. Sä et voittanut. Tietenkin se yksi ainut jää. Mulla jäi kyllä 4 palaa. Niin, periaatteessa Fuck. Siinä meni ne 2 portaalia. Fuck. Play with wire. Oikeesti mä vihaan sua. Et kau. Tuossa vitsi mun portaali siitä. Lilkeä. Mä oon tää ykkösenä listoilla. Et oo kau. Oltsi. Ootko varma? Oh fuck. Niin, mitäs mä... Okei. No. No today. Oh fuck. Niin, mitäs mä nyt sanon? Mä näen sut. Mä näen sut. No mä näen sut. Jes, nyt peitataan. Nyt otetaan. Et varmaan. Vaikka sä saat noin. Nyt sä et saa. Mitä tossa tapahtuu? Siis mitä? En splitannut. Minä en splitannut. Missä meidän plasmat? Tuossa olisi plasma. Vähän kerätään näkee portaalit. Niinpä. No se, Ei. kuka kerää portaalit? Minä. Ootko varma? No, olen. Mä oon vielä niin. Niin. Kuka kerää portaalit? Ootko varma? Kuka syö toisen? Minä. Ootko varma, mä oon sun vieressä? Jos sä näet mut. No. Mä näen sut. Sepä oli järkevästi pitti taas. Voitin mä. Mä en pysty enää splitata. Mä vien vaan pakoon. Mä suojaan mun pienet tonne kulmaan. Mä yhdistyn ihan juuri. Et yhdisty. N. Tässä mä oon yhdisty, se on se kummikin.
Oh fuck. Sä oot ärsyttävä. Sä oot ärsyttävä. Sä oot todella ärsyttävä. Jäpä vähän voilas. Joo, näköjään mun hyvä. Sitten vairasin minä taas. Not today. Not today. No tuo sit kun mä yhdistyn. Syötetään noin ja sitten syöt noin ja sit sä yhdistyt ja mä hävin. Ei toi nyt paljon auttanut. Paljon toi mua. Niin just. Oh fuck. Ja sä oot vähän harjoitellut tätä jo. No itse sen on vähän aikaa. En minäkään. Sen voi myöntää. Poika. Mä voitin. Ensimmäinen kerta kun Jukipoli voittaa. No. Kuka vie portaalit? Kohta minä. Kuuluu vaan se ääni, kun tyyppi vie portaalit. Moi. Tuu sun luokse. Se onkin mukavaa. Oh. Ois mukavaa, mutta ei sitä. Koska meikä vie portaalit. Mitä lapsi tekee? Kuka vie? Fuck. Se on nopein voitto, minkä pystyy tehdä tyyliin. Se oli nopein voitto, mitä koko Nebulossa sekä tehty. Niin survivalis. Survivalissa on jo ainakin. Please come today. Oh fuck. Yes, se yksi jää taas. One. Monta sulla on noita satasia tuolla? Olisiko 8? Diepa on vähän bulmis. Nimittäin sä yhdistyt varmaan ihan just. No en yhdisty. Oh fuck. Fuck yeah. Näetkö kun mä pyörin? Mä sain portaali. Joo, minä saan toisen. Mäkin saan toista. Mä saan kolmannen. Ai sait. Mä sain Mä sain hävitä. Okei, se on Hei, mutta tää video oli... Otetaan vielä yksi matsi, jos ehditään. Jos ehditään. Nyt varmaan ehditään, mutta... paljon saa aikaa? No, nyt on 13 minuuttia. Ja 15, jos 15 minä on täydet. Nyt olisi hienoa lopettaa voittoa. No, sulle ainakin, mutta mulle olisi vaan vielä. No, mä tiedän sulle. No, mulle olisi... Joo, moro. Joo. Lopetetaanko video tähän? Ai, kun jäbä vetää. Okei. No joo. Tää video oli tässä. Meitä pyörii täällä vielä. Toi jäbä vaan vetää. Se juhlii siellä. Mut moro YouTube. Ja se ois. Moikka!